Tässä on oikea ja vasen läpyskä. Näin päin. Ihana kun sä kuvaat sen, että mä en osaa käyttää näitä. Mm-hmm. Alright, tänään ollaan Nuuksio Bike Parkissa, mutta hyvinkin erilaisen ohjelman parissa. Meikäläinen ei välttämättä ole edes hyppäämässä pyörän päälle, katsotaan, mutta mulla on täällä Noora. Moi! Kerrotko Noora, että mitä on tänään ohjelmassa? Joo, eli tänään meillä on täällä tällainen näkövammaisille henkilöille tarkoitettu DH-kokeilupäivä. Siistiä. Meillä on kourallinen kavereita tuolla, ne oli aika ihmeissään paikalle saapuessaan. Miten sä oot päätynyt tämmöisen homman pariin? No kaikkihan on alkanut siitä, että mua on niin kuin henkilökohtaisesti kiinnostanut laji. Ikinä en ole vaan saanut aikaiseksi lähteä, mutta sitten mun puolison kanssa, niin hän on tosiaan näkövammainen, niin aloitettiin ihan sillä meidän pyöräilyharrastus, että lähdettiin ajaa tandemilla. Ja mä en siitä tandemista henkilökohtaisesti niin paljon pidä. Sitä on jonkun verran matkaa myös DH-pyöräilyyn. Joo, se on vähän ehkä, no sanotaan epämukavampi ajaa. Ja sitten lähdettiin miettimään, että no miksei kokeilla singlepyörillä ajamista, että meiltä löytyi molemmilta maastopyörät varastosta. Ja lähdettiin sitten silleen hiljaiseen aikaan tosi leveille kuntopoluille ajamaan ja huomattiin, että se toimii tosi hyvin. Ja lähdettiin kehittämään siitä opastamista vähän ja yhdellä maastolenkillä sitten tuli mulle sellainen mieleen, että no et mites DH? Että mitähän se toimisi näkövammaisen kanssa, että pitäisikö me joskus kokeilla? Ja löytyykö tästä niin kun esimerkkejä tai malleja maailmalta tai muuta? Onko tämä ollut, niin kun, ootko joutunut tavallaan kehittää keskenään ne ihan kokonaan alusta? No siis maailmaltahan löytyy, mutta no YouTubea kun katsoo, niin löytyy lähinnä niin kuin tandemilta DH-ajoa. Et ulkomailta löytyy niin kuin DH-tandemeita myös, mutta ne on aika hintavia. Aivan varmasti. Itse tämä niin kuin singlepyörillä ajaminen opastamisen kanssa, niin sitä ollaan lähdetty kyllä ajaa niin kuin ihan, tai keksimään uudestaan. Tai näin. Tossa kun herrat kertoi, niin mä vasta tajusin, kuinka vähän mä tiedän niin kuin näkövammaisuudesta, niin siellä oli selvästi niin kuin hyvin erityylisiä. Eli osa ei näe esimerkiksi sille keskialueelle. Ja sitä kautta päädytään opastaa eri tavalla kuin sellainen, joka kärsii lähinnä siitä, että valo tekee hallaa tai muuta. Eli sä saat vielä kehittää sitten ei pelkästään miehesi kanssa toimivan opastuksen, vaan vähän erinäköisiä variaatioita. Kyllä, joo. Kaikilla on henkilökohtainen näkötilanne. Ei ole vaan sokeita ja hyvin näkeviä, vaan näkövammoja on niin paljon kuin on näkövammaisia ihmisiä. Että kaikilla on vähän erilainen tilanne. Ja ensimmäisenä lähdetään kävelemään rata niin kuin oltaisiin DH-kisoissa, eli tutustutaan jalkaisin tuohon Easy-rataan ja katsotaan, että miltä se herrojen mielestä näyttää ja tulee vähän ehkä vähemmän ylläreitä. Mennään mekin kävelemään. Yes. Ja se pikkasen vielä pahenee toi, se on tuosta sinusta niin 3 metriä eteenpäin, niin se on pahimmillaan se veden syömä. Joo, siellä on iso syömä. Vaikka se nyt tuntuu jalan alla vähän irtonaiselta toi sora, niin nyt nämä pienet vesisateet, mitä tässä on ollut, niin on kyllä tehnyt ihan hyvän pidon täällä. Okei. Kun pyörällä tulee, niin aika kivasti saa pitää. Ja teillä on tasaiset kengänpohjat, kun siinä on karkea nappularengas, niin se kaivaa sen siitä irtosolan läpi aika hyvin. No, mitkä alustavat fiilikset radankävelystä? Aivan mahtavaa. Aivan mahtavaa. Hyvä. Toi on just oikea asenne. Kuinka paljon sä oot hahmottanut tässä? Mä luulen, että reitin ongelma ei oo, mutta sit kun tässä on epätasaisuudet, niin se tulee jännä. Joo, mä luulen, että jos... Reitillä pysytään, mutta kaikki muut nämä kallistukset ja nousut ja laskut, niin ne tulee olemaan mielenkiintoisia. Joo. Suomen
Mutta tää on niinku kontrastissa tosi hyvä. Jotenkin tommoset kannat, no joo, no ei tosta kai, tosta voi mennä läpi. Kun rata oli kävelty läpi, testailtiin hissin ala-asemalla vielä sompakapulan kiinniottamista. Suurikontrastinen kapula oli useimmille melko helppo napattava. Tuon verran siinä on niinku sitä säätöaikaa. Eli tosiaan apuvälineen me käytetään tällaisia kypäräpuhelimia, mitkä tulee sinne fullarin sisälle. Ja nämä on paritettu toisiinsa, eli näistä sitten kuuluu opastus. Ja sitten mistä meidät erottaa tuolla mäessä, niin oppaalla on tämmöinen opasliivi. Siinä saattaa lukea opas tai kuide. Ja sitten näkövammaisella henkilöllä niin on liivi, missä on näkövammaistunnus tuossa edessä. Ja sitten on takana, ja siinä saattaa välillä myös lukea blind tai sokea tai vastaavaa. Eli sellaisia, jos näkee mäessä, niin pitää pikkasen ennakoida ja himmata omaa tahtia. Niin Seuraavaksi kuskeille etsittiin sopivan kokoiset suojukset, eli polvisuojat ja panssaripaita, jossa kyynärsuojat sekä rinta- ja selkäpanssari. Joo, siis mä menen itse menen shortseissa. Niin. Tässä on sun pyörä. Kuskit pääsivät tutustumaan pyöriinsä tasaisella alustalla. Jousituksen lisäksi erityisesti jarrujen tehokkuus yllätti kokeilijat. Jokaiselle kuskille oli oma opas Nuuksion puolesta, joka perehdytti pyörään ja ajoasentoon ja vastaili muihin kysymyksiin. Kuulokkeiden upottaminen kypäriin vaati pientä askartelua ja osa joutui vaihtamaan kokoa isompaan kypärään. Ensiaputeipit uuteen käyttöön. Jep. Tää on teippi, mitä käytetään ihan kaikkea. Niin sä vaan annoit tän nimen mun mielestä silloin ensiapujaksossa, kun juteltiin. Kyllä. Myös auton peilit korjataan meillä ja puskurit ja sählimalven niin grippinä toimii erittäin hyvin. Onko eri fiilis nyt, kun sai suojat päälle ja pyörä alle? No, pyörähän on ihan ensiluokkainen, niin kyllä tässä vaan fiilis nousee entisestä. Ai, loistavaa. Ei tätä malta odottaa, että pääsee tonne mäkeen. Sitten vaan mäkeen. Tässä kohtaa jokaisella näkövammaisella kuljettajalla oli oma opas ja heillä toimiva radiopuhelinyhteys. Osa kuskeista toivoi oppaan ajavan edellä, osa taas perässä. Parit löysivät nopeasti oman tapansa hoitaa kommunikoinnin. Se saattoi olla mitä vain satunnaisista rennoista vinkeistä, sotilaallisen tarkkaan etäisyyksiä ja käännöskulmien viestittämiseen. Eka lasku, mikä fiilis? Oikein hyvä fiilis, hauskaa oli. Oli hauskaa. Oliko jänniä kohtia? No yhdessä vedettiin penkan kautta. Oli tosi hyvältä se näytti, tosi hyvältä. Yllättävän rankkaa tää käsillä On. No, eka lasku alhaalla. Mikä meininki? Pari aika tiukkaa mutkaa, mutta suorilla oli aivan mahtavaa, kun sai antaa mennä vaan. No niin. Piti käyttää liikaa jarrua tällä kertaa, mutta ehkä Ai tästä että, onnistuu. oliko se opas liian hidas? Oli, aivan liian. Paha. Toi on ehkä niinku helpoimmin korjattavia asioita. Todellakin on. Kun tuo mutkatekniikka vielä onnistuu, niin sitten varmaan mennään vähän kovempaa ensi kerralla. Siistiä. Hyvä Aivan juttu. mahtavaa. Noin. Sinne. Jarru auki. Sitten jalat yhteen. Joo. Silleen, hyvä. Aha. Kävin taas tuolla yläpuolella. Jop. Ei se mitään. Ei sattunut edes. Hyvä. Kokeillaan vielä uudestaan. Tässä ajava kuski ehti käydä maassa lukuisia kertoja ja nousta aina heti ylös asenteella, että ei muuta kuin kovempaa seuraavaan käännökseen.
Jälkikäteen hän summasi kokemuksen olleen kesän paras päivä. Nyt polkimet vaakatasoon. Nyt tulee vähän tiukempi vasen. 12 ja bermi oikealle ja ykkönen, kakkonen ja kolmonen nyt, kolmonen, hyvin ja bermi vasemmalle 3, 2, 1 ja 9, hyvä, 9, 12 ja oikealle bermi 3, 2, 1 ja ykkönen, kakkonen. Nyt on päästy tällä porukalla lukuisia kertoja alas Mäki Nuuksiossa. Porukalla oli huikea asenne. Mä tykkäsin tosi paljon, että vaikka niinku selvästi vauhdit ja taitotasot oli kovasti erilaisia, niin kaikilla oli sama meininki, että jes, siistii, tehdään tätä. Eli todistettavasti tää on ihan täysin tehtävissä ja mahdollista, ja toivotaan, että tämä video osaltaan kertoo sen muutamille uusille ihmisille, että tämmöistä on tehtävissä. Kuulosti siltä, että susta on tulossa Nuuksion uusi instruktori. Vähän tuntui värväyspuheelta tuossa äskeiset keskustelut, mutta sen lisäksi tosiaan niin nyt Nuuksion kaikki coachit on ollut ajamassa näkövammaisen kanssa, eli heilläkin on nyt sitten alustavaa kokemusta. Se fiilis, mikä mulle jäi hyvin selväksi tuossa, että kun näkövammoja on hyvin erilaisia ja ihmiset on muutenkin hyvin erilaisia, niin tämän tai minkään muunkaan ei ole varsinaisesti tarkoitus olla niin kuin opetusvideo, vaan sun täytyy löytää itsellesi seuralainen, johon sä luotat riittävästi ja sen jälkeen hakea sitä, että miten te haluatte kommunikoida, mistä on apua. Tuolla oli silleen, että opasta ajoi edessä, opasta ajoi takana ja hyvin semmoisesta sotilaallisen tarkasta ohjeistuksesta hyvin sellaiseen fiilispohjaiseen ohjeistukseen kaikkea löytyi. Kyllä. Siistiä, kiitos kun kutsuit mut katsoa tätä juttua. Ei mitään, kiitos että olit. Tosi kiva. Kiva. Jos katsoit tänne asti, pistäkää vielä peukkuu videolle ja nähdään ensi kerralla. Nyt tulee se kiristyvä mutka tässä. Joo, hyvä. Vähän ilmaa.